Heippa Tiralla ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Nythän me eletään keskikesän aikaa. Lähettäis kattoo miltä luonto näyttää tähän aikaan vuodesta täällä meidän mökin lähellä. Mennään tuonne ylös ja katsotaan mitä näkyy. Maisemat on komiat. Ja myöhän ollaan nyt siis Pohjois-Karjalassa. Jatkettais matkaa. Nyt mennäänkin alaspäin. Me tultiin pienen järven rantaan. Ja tää on siis ihan yleinen uimaranta. Täällä on mukava ihan vaan istua ja olla. Meidän oma mökkihän on niin sanottu Kuivanmaan mökki. Niin on kyllä tosi kiva, kun tässä kävelymatkan päässä on tämmönen paikka. Ihan on pilvetön taivas. Niin kaunista ja niin rauhoittavaa. Niin ja nythän oli justiinsa juhannus. Juhannusaattoa me vietettiin Lammen rannalla hyvien ystävien seurassa. Me syöttiin hyvin. Ja herkuteltiin. Ja sitten sammutettiin kamera. Ja juhannuspäivänä me mentiin omalle kesämökille. Näistä salaattia. Aika valtavia nuo pihvit. Ja sitten saunan lämmitykseen. Nyt me ollaan jo kotona. Näissä alkaa olla jo raakilleita, mutta myö ei haluta, että linnut syöpi näitä. Nää pitää suojata. Joten tarvitsemme rastasverkkoa, puukapuloita ja rautakangen. Ja sitten hommiin. Saisi tästä varmaan hienommankin, mutta tää on nyt taas tämmönen meidän näköinen. Sanskulla taas välähti. Mie laitan tommosen vanhan kyntöauran tuonne keskelle, niin saapi korkeutta. Kokeillas aukasta ja levittää tää verkko. No. Auki jääkö se? Helpommin sanottu kuin tehty.
mie kävin hakkeen krokettipelistä näitä portteja, niin saan laitettua tuon verkon reuna alas. Nyt se olisi niinku valmis. Ai vitsi, että on tyylikäs. Ei maha olla toista samanlaista. Muistahan laittaa Sanskunen kanava tilaukseen, niin pääset katsomaan heti, kun tulee uusi video. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Ja tuttuun tapaan, myöhän tavataan taas ensi kerralla. Moikka!